No niin, päivä taas täällä Keburulla ja Marko pelailee tänään ja tässä oli tarkoituksena aloittaa tässä pienimuotoista Let's Playtä tässä. Mutta videot upitaan Markon kanavalle, jonka nimeksi tulee, jos hän vain suostuu siihen, että Marko pelaa. Ja tästä heti alkuun otetaan Creeper-ongelmia. Joo, mutta nytten sinä voit sanoa asiasi, mitä sinulla on sanottavaa, ja voit niin vaikka talot rakentaa. Pistä se YouTube käyttää nimeksi Minecraft-pelailua. Ei, sehän tyyliä. Pistä Marko pelaa, niin sä voit pelata sillä MP2 tälle. Hakataan vähän porksopia. Lähes hakaa kiveen, niin mä hakkaan näitä porksopeja. Mä hakkaan nää kivet tästä. Saadaan kiveshakkuja. Joo, ja sitten uunia. Joo. Rakennettaako tonne jonnekin kallion sisälle, kun täällä on näin hyvät kalliot, niin talot? Häh? Rakennettaako tonne kallion sisälle talot, kun täällä on niin hyvät kalliot? Tehdään tähän näin talo. Tästä näin kaivetaan. Haketaan nää paskat pois tästä. Mä ajattelin, että mä ainakin tuolla... Mutta se kato, tehdään tähän nyt tämmönen alkupeissi, tämmönen pikkukaivos. Kato, tuollahan kato minkälainen vuori. On sisällä haunaa rakentaa. Ja minne? Tonne. Tänne. Tänne vai? Tuolla. Missä? Tuolla. Eessä suoraan. Ei täällä mitään oo. On. Sulla on varmaan näkökenttä pitimmällä. No ei. Ei sulla näy, kun mä katson tota sun skypeä. Ei ja. Pistä näkökenttä pitkälle, niin näkyy. No oota. No niin. No niin, sori keskeytys tässä. Tuli pienimuotoisia ongelmia ja... Mutta Marko on nyt säädännyt se peli sille oikealle tasolle. Häh? Säädännyt se peli. Joo, mä säädän sen nyt. Säätän täältä näin. Mistä on force normal? Hei, teetkö meille nyt nopeeta se uuni? Ai niin joo. Mä käyn hakkaa tosta puun. Eikö mä tarvit työpöydän? Mä otan jo damakea, kun mulla ei oo ruokaa. Mulla on ruokaa sulle. Mullakin on, mä söin just. Tossa. Se on yhden raadun. Tuossa on paistettua pihviä. Mistä sä sitä äkösit? Se mulla oli jäänyt. Mä tarvitsen noin pihvit tosta maasta. Tee meille uuni. Anna mulle puuta. Tai mennään tonne vuodelle, mä teen siellä sen uuni. Ota, mä vetän sen tästä porksopia naamaan. Tehdään tonnekin, vedän tonne vuoden tonne viereen. Tonne, kato tonne toi reikä. Hakkaa tosta hiiltä. Kato, se on semmonen reikä siellä ylhäällä, tehdään sinne. Veessi. Sieltä on aika mehevä reikä. Juu. Mä en osaa kiivetä tätä rinnettelyä. Ihan alkuun tällaisen dirtistä tämä mäki tonne. Mä vaan kaivan tästä pois. Pistä mä näkökenttä täysille. Mulla onkin. Niin, on paljon kivempi katsojienkin kahtoa sitten. Joo, mulla onkin. Pentele. Tuu tän. Mut mä kumminkin, vielä kun tuo on eka video kun mä kuvaan, niin mä kumminkin muokkaan tätä vielä. Mä varmaan kuvailen sitten mun kanavalle MP2:stakin jotain pelejä. Pelejä MP2:sta, joo. Ei tää reikäs ollu mikään mehevä. On se mehevä. Et sä tiedä mikä on mehevä reikä, jos et oo saanut ikinä. Jos sitä kohta. No sille siskolle sitä pistää. Niin, ääntä pienemmälle. Häh? No tolle siskolle sitä pistää ääntä pienemmälle, kun... Ei pistä pienemmällä ääntä. Mut siis me kuvaillaan ehkä joskus Erkonkaan näitä MP2 videoita. Älä puhu mun oikealla nimellä. Säkin puhuit muun. No niin, mutta kun sun kanavan nimi on kumminkin Marko pelaa, niin se on ihan sama puhun kuin Marko pelaa vai Marko. Mistä siihen rakas Erkko ja Marko pelaavat Minecraftia? Ei. Ota, monta blokkia tää on? En mä tiedä. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ota. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tänne päin. Anna mulle ne puut, anna mulle ne puut. Anna puut, anna puut. Anna puut, anna puut. Ota. Tämän kokoinen talo tehdään nyt alkuun ja sitten laajennetaan 5 blokkia tänne taaksepäin. Ota. 2. Hei, me pistetään pikkutauolla, me hakataan tää pase ja sitten mä jatkan taas. No niin, nyt on pase valmis. Ei oo nyt vielä valmis. Hui saatana. On tää hakattu ja sillä lailla nää mokit tästä. Mä lähden nyt hakemaan puuta meille.
Meidän pitää nimittäin saada Charsuude. Salasuhde. Ei. Vaan puuhiiltä. Kun sä pelaat sillä suomenkielisellä Minecraftilla, niin... Sinun kannattaa ruveta käyttämään teksturepäkkiä, koska on huomattavasti kivempaa katseltavaa, kun on paremmat teksturit. Joo, no mä voin seuraavaan videon sitten joskus ruvetaan kuvaa tähän kuulun. Lattaa tämä sama kuin mikä mulla on tämä SP Haxpure PD-Craft. Joo. Otan näitä musiikkia pois. No ota, pistä ne hiljemmalle, koska ne on muuten aika korvaraiskaista musiikissa. Pistä musiikit 5% ja äänet 16, niin on hyvä. Se on 16. Nonne. Mitä sä teet siinä? Kasootan vähän tätä maata, että tässä Anna mulle puuta. Oota, mä teen tämän En valmiiksi. puhu vähän hiljempaa, koska se kun mä katsoin sen yhden videon, sun ääni kuuluu ihan saakeliin kovaa siinä. No niin, mutta mulla kuuluu nyt ehkä kovaa tällä mikillä. Mut sitten kun mä vähän mikkiä, niin ei se enää sitten kuulu. Niinpä. Muutenkin mä oon kova ääninen. Hei, anna mulle puuta. Joo, odotan nyt. Mä menen tekemään tuolla lalkitsesti. Mulla on kamaa niin tekevästi. Pitäisikö meidän pyytää jossain vaiheessa, että sitten se mun kaveri, se Antikainenkin tulisi tänne. Joo, se tuli. Mä tein meille vähän hiiltä tästä, että me saadaan valaastua tää paikka. No niin, taas jatkumaan käy pistämässä telkkariin pienemmällä. Mut siis kyllä me voidaan pyytää se Antikainenkin tänne joskus. Istutetaan tähän lähistölle näitä saplingeja, niin ei tarvitse sitten aina tonne mehtään lähteä hiihtämään hakemaan näitä puita. Joo. Kun tää on tätä vuoristosta. Tähän järvelle farmi. Mä hakkaan tästä täältä, niin me saikkiin noita vehnän siemeniä. Lehmän siemeniä. Vehnän. Sä sanoit äsken lehmän. Ei mitään lehmiä ruveta siementä, et se halua. Kyllä me sitäkin voi tehdä. Mutta me pitää tappaa zombeja aika paljon, jos me meinaan bossuja siementä. Verkonkaan kuvataan joskus ehkä tosta... Ei, älä mene nyt luppaamaan mitään. No, Älä sano. no sanoinkin ehkä, jos me voidaan kuvata joskus näitä Farming Simulaattorista. Ei kuvata, ei. Ei, mulla ei ole semmosia pelejä. Ei ole. Ei oo. Ihan paska peli on. Hehehehe. Vittu, en saa turpaan kesällä. Hetki vielä. Oota, nyt hyvää, minä voin ilmoittaa poliisille tästä. Vistu paska. Creeperit on perseestä. Mä en ilmoita susta poliisille. Mä yritän Vopalle, sä sanot LS 11. Ui! Mä tosiaankin reikää. Täällä on rautaa, hei. Hei, hakkaan sieltä. Häh? Hakkaan sieltä, mä käyn hakemaan puuta. Minä voi hakata niitä. Kyllä kivihakuulla pystyy hakkaamaan rautaa. Pystyykö? No, millä muulla? Hei, täällä on spawneri. Täällä on spawneri. Ai, spider. Niin. Hakkaan niitä spidereita, niin me saadaan noita stringeja, niin me voidaan sitten tehdä nämä armorit. Silloin kun FPS on pieni, niin laki. Niin, taas jatkuu pikku teknisiä ongelmia. Joo. Tuolla suunta etelässä. Sieltähän löytyy just zombiespawneri ainakin, mitä sinä sanoo. Niin, mä löysin tässä. Kyllä hei vaan kävelän tunneli eteenpäin ja löytyi tämmönen. Mitä siellä siis oli? Löytyy musiikkilevy ja rautaa. Musiikkilevy. Mikä musiikkilevyn malli? Musiikdis. Mutta mikä se on? Zetaa mikä vai jotain mitä se on? Kät. John perkele. C18. Sitten mä löysin 7 Iron Orea ja 3 Iron Iconia. Joo, tuuhun nyt nopeita tänne, niin... Tänne meidän talolla. Joo, mä tuun nyt. Meidän pitää vähän valaista tätä lähialuetta, koska tänne päivänä... No niin. No niin, tässä oli nyt tämä jakso oli tässä, koska tää on nyt tällä aika myöhään illalla kuvattuna tää video. Mutta ensi kerralla kuvaillaan, koska aikaa pitäisi olla enemmän. Väistä! Lattia. Ja me huomenna jatketaan niin taas kuvaamista ehkä. Päästään koulusta.
Kuvataan Niin, seuraava. tai jos minä pääsen koulusta, sanottaisiko enemmänkin näin. Eikö sä mukaan pääse koulusta? Kyllä mä pääsen, mutta sinusta kato, en tiedä. Tehdään tällensä koivulattia sitten. Päiväopettaja turpaa. Mutta me tehdään ennen kuin tullaan tänne, niin me ehkä käymme tuolla off-recordilla, käydään hakkaamassa vaan puuta ja saattaa käydä silleen se vaan, no emme varmaan muuta puuta, ei me noita resursseja hankita, se pitää kuvata, koska siellä saattaa tapahtua jotain niin eeppistä. Mutta tämä filmi on... Käydään siis Pomnerilla vielä 2. Lähdetään käymään. Ei vaan, mulla on jo nyt aika, niin tämä oli tässä tämä jakso ja katsotaan ensi kerralla mitä syntyy ja sitä rataa. Joo. Hei. No niin, moro.